Ylinä siitä tehdään, jotta ei tulisi ydinsotaa, he sanovat. Vain sisällissota riehuu kaikkialla. Globaalinen veljessota. Kun oli lapsi, sanottiin, että se oli kaikista kauheinta. Kuka jaksaa vielä sääliä ihmistä? Ei, ei, ei! Ei sotaa! Ei, ei, ei! Ei sotaa! Ei, ei, ei! Ei sotaa! Oi nouse suomi, näytit maailmalle, sanon, että tarkoitit orjuuden. Tasan 69 vuotta sitten, 5. päivä maaliskuuta 1953, kuoli verinen diktaattori Josif Stalin. Sitten myöhemmin, vuonna 1999, venäläinen kirjailija Vladimir Sorokin julkaisi kirjan nimeltään Vaaleansininen silava. Kirja päättyy siihen, että vaaleansinisen silavan vaikutuksesta Stalinin aivot alkavat paisua ja peittävät alleen koko maailman. Stalinin aivojen paisumusta näemme nyt Venäjällä. Ja Stalinin aivoja vastaan, stalinismia, totalitarismia vastaan, nyt taistellaan Ukrainassa. When I look, however, at the pain that we feel these days, pain that we are causing each other, often without knowing what we are doing, or without knowing how we can get out of these spirals of pain, anger, hate, and causing more suffering, then I wonder how we can find ways to feel like brothers and sisters, like fellow humans and inhabitants of the same beautiful and fragile planet. So, this is a letter, a message to you, Mr. Putin. Kiitos kaikille.